No niin, ja aivan loistavaa torstaita kaikille. Mun nimi on Futsy, ja oikeastaan nyt meillä olisi tätä MV3 pitkä aikaa. Tätä on kysytty tosi paljon, ja nyt meinasin. Mulla on vähän hyviä, ja mä tiedän hyviä, mutta on mulla ainakin huonoja uutisia liittyen tähän MV3-sarjaan, mitä mä oon tekemässä tähän muovin jokaisella aseella sarjaan. Te ketkä uskotte, että mä oon saanut PM-sillä muovin, uskokaa, mä oon ylpeä siitä. Ja te ketkä ette usko, niin fuck it, no one cares. Mä menin tänään valttiin, mä olisin mennyt rekordaa PM-sii, mutta ei, se on kadonnut. Tai sit mä en oo muistanut laittaa sitä valttiin, mutta jotain toi MV3 on sitten kussu. Mun mielestä mä muistan, kun mä laitoin sen valttiin, kun mä uppasin sinne valttiin. Joko se ei oo siis, en mä tiedä miksei se enää ollut siellä. Se oli 2 LMG-mobbia, sit tämä ja sit yksi vanhempi. That's all. Eli mä en tiedä tuleeko tää sarja jatkumaan, vai tuleeko tää jäämään jäihin tai jotain. Tää saattaa tää sarja jatkuu LMGillä. Ehkä. Mä en sitä PMC tuu enää vetämään. Mutta mä menisin, että mä alan tekee jostain muusta kodista videoita. Mulla on taas tekis mieli pelata MV2 ja siinä alkaa vetää jotain nukei. Mä oon nähnyt YouTubesta tosi paljon. Mä en tiedä, onks tää nyt mitenkään hieno juttu, mut siis MV2 on paljon helpompi saada mun mielestä nukee kuin MV3 mobbeja. Niin soolonakin olisi ihan pirun helppo saada ehkä joku jossain Dominationissa. En tiedä sitten, on nyt pelannut sitä peliä, mutta voisin uskoa, että triple soolona voisi olla oikeasti jotain. En tiedä. Siis kun siinä saa käyttää nyt killstreakkejä, siis se on paljon helpompi kuin MV3 strategia juttu tässä, miten sä saat noit streakkejä eteenpäin. Mitä te olette tehnyt nyt koulun aikana? Tai mihin luokalle te olette mennyt ja onko teidän mielestä ollut kiva mennä takas kouluun ja näin edespäin. Voisin kertoa itsellä, miten on koulu alkanut. Mähän menin oikeastaan ICT-puolelle, tieto ja liikenne, mutta se eka vuosi on silleen, että siellä on ekaksi sähköä painotettuna ICT tai elektroniikkaa niin sanotusti. Ja sitten sen jälkeen, kun sä oot suorittanut sen ekan vuoden, sä saat valita siellä lopussa, että meneekö sä ICT-asentajaksi vai elektroniikka-asentajan puolelle. Mä aion itse hakea sinne ICT:lle, mutta se ei ole pelkkää, että sä voit pitää ihan perseilyksi tän ekan vuoden, vaan sun täytyy vähän lukea tai tälleen saada vähän hyviä arvosanoja, että sä oikeasti on varma pääsy, koska sinne jaetaan puoliksi se sun luokan ryhmä niihin. Ja mitäs muuta mulla olisi asiaa? En mä tiedä. Mä en ole nyt pitkä aikaa tehnyt mitään kodikommentaria tai mitään vastaavaa, ja on tullut sitä Infestationiin. Nyt on jo 4. montage, mitä mä uppasin silloin, oliko se sunnuntaina vai milloin se oli, en mä yhtään muista. Nää viikonpäivät menee niin nopsaa, kun on tätä kouluukin ja kaikkea, tulee vasta 4 himaa ja kaikkea tällaista. Sellaista se ammattikoulu tulee sitten olemaan, jos menet sinne, ja miksei myös lukio. Joo, tää olisi ollut double mua pitää peli, mutta ei ollut, koska joku assasin L118A suppressori äijä kämppäs tuolla yhdessä paikassa, missä on sellainen diski tuolla takana, mikä on aika hyvä spawntrappauspaikka. Kuolin sille 23 striikillä ja sitten sain tässä tämän toisen muovin, vedin vähän varovammin, mutta se olisi ollut aika nopea muoppi se ensimmäinen. Mitäs mulla olisi muuta? Ei mulla varmaan muuta ole mitään. Tää oli tällainen 52,2 siinä statsit. Ja ei mitään muuta, jos me voitaisiin saada 150 tykkäystä tälle videolle, niin mä olisin iloinen. As always. Ja jos ette ole vielä tilannut, ja jos ette haluatte nähdä mun uuden setupin, niin käykää katsomassa Facebookissa mun sivulla, käykää ihmeessä tykkäämässä, niin mä päivitin just sinne eilen keskiviikkona, että mä oon saanut toisen näytön. Näette minkälainen se on. Se on 7-tuumainen joku Benguun, tosta kun mä näen FB91G+, joku tällainen. Ja livestreami varmaan tuun huomen pitämään perjantaina. Mä haluan oikeasti testaa, miltä se oikeasti miten siistii se on, että sulla on 2 näytöä. Mut hei, mä olin Futsu ja ihmeessä jättekää tykkäystä ja kommenttia. Se on, morjens!